mahtavaa. Nyt tuli ihan mahtava asia. Me saatiin 1 tilaaja. Ja mä toivon, että muutkin tilaatte tämän kanavan. Mä oon aivan innoissani, että se 1 tilaaja on ystäväni. Minun kuvaajani. Yes. 1 tilaajan spesiaali alkaa tänään. Oletteko ylpeitä? Olkaa ylpeitä. Jos olette, niin painakaa sitä tykkäysnappia. Jos ette ole vielä sitä tehneet. Kiltit. Minä toivon. No, minä tein tänään sen 1 tilaajan spesiaalin. Me aiomme yrittää saada 200 tilaajaa. Niin ehkä silloin tulee seuraava spesiaali. Kaikki, jotka tilaatte tämän kanavan, niin olen todella ylpeitä, todella innoissani. Ja annan aina teille anteeksi, vaikka te haukkuisitte minua. No, tänne tulee siis 1 tilaajan spesiaali Lähden isälle. Ja minä olen niin. Minä toivon, että te pidätte tästä ja me yritämme olla todella varovaisia, ettei meille satu mitään tai että tulemme kipeäksi. Mutta toivottavasti te tilaatte, jos ette ole vielä sitä tehneet, mitä mä puhun. No, ihan mutta tässä teille selvennys, että nyt tulee 1 tilaajan spesiaali. Moi!